No niin, hyvää huomenta tästä jo. Se olisi sitten sunnuntai, eli se tarkoittaa sitä, että vappu on ovella. No, se olisi vappu nyt ja sit se olisi samalla sitten toukokuun ensimmäinen päivä. Joo, te olette mahtavia te mussukat, kun te jaksatte kommentoida. Te olette mahtavia, te kaikki mussukat siellä, kun te kommentoitte. Joo, mennään tästä laittaa kohta kahvia. Tästä lähtee meikäläisen päivä. Tuli vähän pitempään valvottua tossa pikkusen, kun pisti laita vielä videolinjoille, niin meni 10:50 asti, vaikka 10:00 mä yleensä on lähdössä nukkumaan 10:00 aikaa. Joo. Eli se olisi tänään sitten varmaan tällä uudella fillarilla ajelemista, jos ei ole kurasta ja märkää. Ettei kura lennä tosta, kun meikäläinen vetelee, niin se lentelee tosta tänne päin, toi paska lentää tänne päin. Niin sen takia vedetään rauhallisesti. Mä en taas kaduttanut mitään arskoja tähän aurinkolasoja, kun paistaa toi arska mahtavasti. Noin. Ikkuna auki. Noin. Ja sellaista. Joo, mahtavasti vaan oikein hyvää aamua meikäläisen puolesta kans täältä. Täältä meikäläinen kiittää ja kuittaa ja hieroo silmiä, kun toi saakutin aurinko just paistaa tohon kohtaan. Paistelee just siihen, että se häikäisee silmille. Haistaa, minkälainen ilma täällä on ja olisi pitänyt arskat laittaa saavari. Nyt on tuota arskaa, kun se tuikkii joka paikkaan, että se häikäisee, niin saatana sitä silmiin ottaa oikein pirusti. Saamari. Joo. Ah. Joo. Joo, ei tässä sen ihmeempää, että meikäläinen laittaa kahvit. Kohta aletaan kohta niin kuin kahvin jälkeen, sitten tässä ollaan hetki ylhäällä. Tai hetki tässä ihmetellään ja kuulostellaan ja katsellaan juttuja. Meikäläisellä oli edellisestä toisesta fillerista melkein tämmönen toinen lähtenyt irti. Mut tällä mennään testailemaan sitten jossain vaiheessa taas tätäkin munamankeni, tätä nuorten pyörää. Mutta kyllä tääkin varmasti toimii mukavasti. Juu, näin se meikäläisen päivä alkaa. Ja nyt on se vappupäivä. Vappu on tänään, liputetaan. Joo, liput on jo salossa, mutta ulkona ei tuule, kun ei lippu liehu. Ja tämmöstä. Ja mitäs muuta ei oikeastaan muuta. Nyt ne kahvit laitetaan, sitten laitetaan tämä lataukseen, tämäkin kamera ja tämmöstä. Niin tästä se lähtee tämä aamu mukavasti tässä. Ja onko ollut hyvä vappu? Onko krapulaa? Meikäläinen tanssii krapulatanssin, että hippulat soi, kun ei meikäläisellä ole krapulaa eikä mitään, niin meikäläinen voi tanssia rauhassa. Ei päätä koskee, eikä tarvitse jäädä sisälle makaamaan sänkyyn ja nukkumaan krapulaa pois, kun meikäläinen voi lähteä pyöräilemään ja urheilemaan. Mitä siihen sanotte, te kaikki krapulassa olevat ja podette krapulaa, kun on niin pääkipeä ja sitten yhtäkkiä nyt oksettaa ja sitten on suuri puhelin, sitten postlinja ja pitää suureen puhelimeen puhua, niin ei tarvi meikäläiset vaan haukottelee, että hohohia, ei oo krapulaa, hohohia, ei oo krapulaa. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille krapulassa poteville, vai oletko vielä jo niin kännissä, että ei ole krapulaa, etkä tiedä mistään mitä, oletko vielä ihan nakit silmillä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Meikäläinen lähtee kahvinkeittoon ja voisi tälläkin sitten vähän tehdä ajelua tälläkin kulkupelillä. Ei muuta kuin tsemppiä ja ei muuta kuin ulkoilemaan. Kaikki te, jotka voitte ulkoilla, mutta te, jotka olette krapulassa, niin
juokaa sitä muumilimpparia vaan naamariin, niin kyllä se krapula helpottaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Lintujen lauluin saattamana. Hyvää päivän jatkoa, jos ei oma riitä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.